Se alkaa suoraan ottaa video. Sitten mä oon silleen behind the scenes. Näin. Sitten siinä oli. Aletaan pari kertaa. Koko biisi vaan. Ei kun se sun verse. Joo. En ollut tyytyväinen siihen mitä mä näin peilissä. What's up? Lähdetään vähän haikkailemaan. Värinä semmonen liian pärähtää. Tää on semmonen puhdas värinä. Jalostien paras syy hidastaa. Puhdas värinä. Onko nämäkin liito-orava tolppia? Oota. Onko olemassa sellaista kuin kassiorava? Miksi se tarkoittaa? Sillä on niin isot kassit, että se lentää. Sillä on niinku... Ei oo erikseen silleen siiviä, vaan sillä on vaan vitoiset. Siis liito-orava. Ja sit se hyppää ja sit sillä Siis mitään. liito-oravallahan on. Ne on kassit. Ne ei oo mitkään saatana siivet. Ne ei oo sen kädet. Ne on sen kassit. Ahaa. Sä tiedät. Joo. Sen takia niissä on semmoset kassipitiketkistolvissa. Semmoset kaksi semmoista puista kuppia. Ne voi laskeutua siihen venään, että milloin tulee hyvää tuuli. Nehän maksaa miljoonan ne kupit erikseen siihen. Niitä tuntuu, kun olisi jossain villissä lännessä. Tai sitten tässä on vaan louhittu joku saatana kallio alas ja sitten vaan tähän tehdään minimani. Eikö pitää Tähän tehdään Äänekoski. Tää tulee Äänekoski. Miten ne vaan voi päättää tommoset? Niin ja sit kelaa, että se meni se tie ennen siihen Äänekosken nesteelle. Niin ne skippas koko Äänekoski. Tää menee vaan ohi, kukaan ei pääse. Niin mieti, oikeesti. Ei, siis tää menee silleen vitu oudosti. Nää on kaikki melkein töissä tossa metsän tehtaalla. Ja sit kerran vuodessa on sukukokous. Ja silloin täällä on niinku, aika monet välttää Äänekoskea. Ne on niinku aina suunnitellut, että ne lähtee niinku muualle Äänekoskelta sen ajaksi, koska täällä on tosi raju meininki, koska kassit vaan lepattaa kaikkialla. Niin eikö se Suvi seurata? Kortsit loppuu Joo. Miksi täällä oli jotain nesteitä tuolla? Mistä putkista? Vai ihan normaalia? No ei se kyllä oo. Kaasupohjaan. Mä luulen, että se on pessyssä. Sit se on vaan suikutellut vettä sen. Kohta räjähtää takana. Viitasaaren Lidli. Salaattia, vuolukanaa. Salaattia. Tommosia. Herkkubanaania. Tommonen. Sitten lähettiin. Tää? Mitä? Mitä? Lol. Mitä? Ei mä pysty teettää kun 10 kiloa mun selässä. Vetää hiljaiseksi. Sinne meni. Menikö se kaskia pitkin vielä tuolla?
Ai vittu, tulkaa auttaa mua jäässä. Avaa sun sinne. Mä tiedän, että se on siellä. En mä tehmä oo. Tän lenkin nimi on Kuivajärvi. Ja tuo järvi on kuiva. Mistähän se on saanut nimensä? Oho. Häh? Tää on alkuperäinen spotti, mihin meidän piti jäädä yöksi. Mut sit matkalla oli leijan näköinen semmonen laavu, niin me halutaan sinne. Ja mennään vähän takaisinpäin. Veikkasin automatkalla, että ollaan 2014 perille ja oltiin 2014 perille. Hymyile. Eli hernekeittoa, paulikinkku. Mihin mä laitan sitä? Noniin. Tossa. Mitä workkia? Mistä niinku reko? Oh. Se kuvaa jo. Kuvaat vaan. Eli kuvataan kun paloitellaan kinkkua. Hyviä suikaleita sinne. Koko päivä ollaan vaellettu tuolla kylmässä ja Kylmässä. pimeässä. 20 astetta lämmin. Paljonkohan tätä niin laitetaan silleen arviolta? Ihan vituusti. No hyttystä on kohta tuolla padassa. Se meni... Ei se, kyllä se kuvaa edelleen. Ai joo. Okei, anteeksi. Ei mitään tarvitse pyytää. Mistä mä saan sen silleen? Musta se oli kiva nähdä se. Näpäytä sitä näyttöä vaan sormella. Kappas vaan. Kätevää. Mä oon pessy viimeksi 1900-luvun alussa kädet. Vastustuskyky on mintissä tän jälkeen. Tai sitten me ollaan kuolleet. Voisikohan tulee tarpeeksi lihaa? Ei vituus, ikinä ei. No lihakimpalat aika isoja. Vähän välissä. Verottaja iskää. Hyvin kinkkuisaa. Mä uskon, että tässä maailmassa ei koskaan ole ollut näin kinkkuisaa hernekeittoa. Ei, tässä on niinku lihaa hernekeitolla. Pistetäänkö vielä vähän? Saatana. Nyt on kyllä aesthetic. A very aesthetic food. Okei. No niin, pääruoka saatiin käytyä siinä. Muuta meille sitä oikeastaan olekaan. Mitä? Miten niin ei ole?
Meillä on leipää Missä se on? sen kylkeen tässä. No niin, se on tämä. Tääkin. Sitten nämä, Vittu. ei. Sitten on keksiä Ai saatana, se on yli. ja karkkia. Hyttyä. Jalassa soittu. En enää näe sitä. Mihin mä se lopun kinkun laitan? Heitä sillä vaikka vesilintua. En heitä. Hyvä. Ja. Hyttynen. Vuoden ensimmäisiä. Lyö sitä sillä. Hei, kappas vaan. Mahtavaa. Sun lautana. Missä se toinen lautana? Ah, oi. Oi. Toi kiinni. Sano, jos voin ottaa jotenkin. Oi, hyttynen on korvassani. Oi. Gourmet. Mä luulen, että tää kadottaa viimeistään siinä vaiheessa, kun menee kuvussa. Mutta onneksi nyt ei ole tiedottaa. Onneksi meillä on yhteinen makuuvuus. Se olisi oikeastaan sitten bon appetit. The next morning. Joo. Ei ollut kahvikuppeja. Ei haittaa. Sitten vielä viimeinen rupistus. Kun coffee kicks in. Selvisit. Terveisen. Just ja just.